Moi! Me ollaan Panu ja Ruu. Toi on joku Ville. Ja tää on Pelaajan uutiskimara. Titanfallista ja Apex Legendsista tuttu Respawn Entertainment on julkaissut uuden trailerin sen Star Wars-pelistä Jedi Fallen Orderista. Uudella trailerilla keskitytään Jedi-oppilas Cal Kestisin tarinaan, jota esittää Gotham-sarjasta tuttu Cameron Monahan. Tarinan lisäksi kuvamateriaalissa nähdään uusia vihollisia sekä jonkin verran jopa pulman ratkontaa. Trailerin löytää kokonaisuudessaan pelaaja.fi:stä ja peli itsessään julkaistaan 15. marraskuuta. Star Wars Battlefront 2 sen sijaan on saanut kuluneella viikolla uutta sisältöä. Päivitys toi mukanaan esiosista tutun Felucia-viidakkoplaneetan, jota voi käyttää Capital Supremacy, Instant Action ja Co-op-tiloissa. Mukaan saatiin myös uudet kloonikommandojoukot. Näiden lisäksi kuluneella viikolla julkaistiin klassikkoseikkailu Jedi Knight 2 PlayStation 4 ja Switchille. Oculus Quest ja Rift-pelaajat sen sijaan saivat käsinsä Vader Immortal virtuaalitodellisuussarjan toisen osan, jossa seikkaillaan Darth Vaderin Mustafarin linnoituksessa. PlayStation Plus ja Games with Gold-pelitarjonta on paljastunut lokakuun osalta. PlayStation Plusalla tarjontaa saadaan päivitystä heti lokakuun ensimmäinen päivä, kun PlayStation 4 omistajat päästetään käsiksi The Last of Us Remasteredin ja MLB The Show 19. Games with Gold-pelien osalta heti kuun alussa tarjolle ilmestyvät Tembo the Badass Elephant ja Disney Bolt. Puolivälissä kuuta on vuorostaan Friday the 13th The Gamein ja Ninja Gaiden 3 Razor's Edgein vuoro. The Last of Us Part 2. Vihdoin viimein saatiin uutta infoa ja julkaisupäivä, joka koittaa helmikuun 21. päivä ensi vuoden alussa. Se on joku puolen vuoden päässä vai enää? Joo, ei mitenkään hirveän pitkä odotus enää tässä vaiheessa. Että varmaan niitä Pleikka Nelosen viimeisiä isoja pelejä sitten tässä suhteessa. Mutta ilmanko se nyt vähän näytikin tällä viikolla enemmän, että tässä torstaina, kun oli tämä niin sanottu Outbreak Day, jolloin ne on tottunut juhlimaan läästövasioita. Nyt esiteltiin vähän enemmän sitä peliä myös. Joo, saatiin ensin traileri. Vähän niin kuin tarinaa lisää ja sen lisäksi saatiin pelikuvaa kahdesta eri osiosta pelin alusta. Tämmöinen luminen Wyomingin sijoittuva. Kyllä, ja sitten vähän myöhempi osuus, jossa Ellie on lähtenyt kostoretkelle ilmeisestikin Seattleen. Joo, tämmöiseen vähän vehreämpään alueeseen. Joo, ja nähtiin siellä myös sitten vilaus Joelistakin vihdoin ja viime, että kyllä se siellä edelleen on mukana kuvioissa ja Troy Baker edelleen kanssa äänenä. Pelkään tarinaa ei kuitenkaan keskitytty, että varsinkin se mitä tuotiin esille, että ilmeisesti liikkuvuutta on varsinkin parannettu pelissä, että eli pystyy hyppimään, kiipeämään vähän vapaammin ja se sitten näkyy kenttäsuunnittelussa ja täällä on myös oma väistökyky, millä on kyetty tekemään vähän tiiviimpiä pomotaisteluja. Joo, ja uusi tämmöinen niin kuin vihollistyyppikin nähtiin tässä ja sitten myös niin kuin no se vähän muutamiakin itse asiassa, siellä on näitä sienitsombeja ja sitten on vähän tämmöistä tavanomaisempia tapauksia kuin vahtikoirat, jotka voi nuuhkia sut esiin. Joo, se on ihan mielenkiintoinen dynamiikka tuohon hiiviskelyelementteihin, että ne niinku periaatteessa pystyy niinku hitaasti lähteä seuraamaan sun hajuvana ja sä näet sen sillä sun visiolla, että missä sä oot itse liikkunut, joten sä pystyt pikkasen niinku ennakoimaan sitä sitten, jos koira sattuu paikalle. Ja sä pystyt hämäämään niitä niinku ihmisiä, mutta ihmisetkin on tosiaan vähän kehittynyt, että se keskeinen juttu varsinkin, mitä on haluttu tuoda esiin, että ne on inhimillisempiä, että kun sä tapat jonkun. Kaikilla näillä pitäisi olla jonkunlainen nimi, että jos nää sit huomaat, että voi että nyt on kaveri kuollut, niin se ei vaan totea, että man down, vaan se huutaa, että voi ei, Tommy on maissa. Joo, että siinä vähän niin kuin persoonallisuutta jokaiseen viholliseen, että sen myös halutaan korostaa sitä sillä, että se väkivalta on aika brutaali, niin sillä on myös merkityksensä, niin kuin myös, niin kuin, että ei ehkä kannata ihan hepposin keinoin niin kuin siihen turvautua, että itselle ainakaan tuu paha mieli. Monin peliä kuitenkaan nähdään. Nämä oli alun perin itse asiassa julkistanut, että on suunnitelmia siihen, mutta sitten selvisi, että sekä yksin pelikampanja että nämä monin pelisuunnitelmat kasvoi niin isoksi, että totesi, että okei, me keskitytään mieluummin tähän yksin peliin ja toteutetaan nämä monin peliä sitten joskus jossain muussa yhteydessä. Eivät vielä tiedä miten, mutta tarkoituksena oli, jos jotenkin tuoda ne vielä esille. Kyllä, ja tämän kaiken kuvamateriaalia voi katsoa myös jälleen kerran pelaaja.fi:stä, että se kannattaa ehdottomasti tsekkaa, sillä siinä saadaan myös aika paljon mielenkiintoisia kommentteja pelin ohjaajalta Neil Druckmannilta ja muiltakin kehittäjästudion jäseniltä. Muuten tällä viikolla saatiin muun muassa uutta kuvamateriaalia Final Fantasy 7 remakeista. Kuultiin tästä BookGeliten Eurooppa-julkaisusta ja Medal of Honorkin tekee jonkunlaisen paluun. Näistä ja monista muista jutuista voi lukea lisää pelaaja.fi:ssä ja muistakaa myös katsoa YouTubesta meidän muuta videotarjontaa.